Kari Mäkelä otti yhteyttä. Häntä häiritsee, että yhtiöissä on monta strategiaa. Katso Karin viesti. Terve Markus. Viime aikoina olen erityisesti kiinnittänyt huomiota siihen, että strategiasanaa viljellään todella ylenpalttisesti. On myyntistrategia, on tuotestrategia, on markkinoille menostrategiaa, on asiakastrategiaa, on yrityskauppastrategiaa, on vaikka mitä strategioita. Minusta yhtiöllä ei ole kuin yksi strategia. Mitä mieltä sinä olet, Markus? Sinulla on musta vyö strategian tekemisessä, kirkastamisessa ja implementoinnissa. Niin, mitä mieltä olet? Errigossa olemme fasilitoineet yli 150 strategiaprosessia ja kaikissa on ollut vain yksi strategia. Homma ei dilutoidu. Funktioilla on sitten business planit.